nyt mun tabletilla olla niinku värittämään. Ja mä näytän teille, mikä on hieno väritys. Näin. Mä oon nyt vähän puolesta välistä. Täältä pitää voi värittää vähän. Näin. Nyt mä oon tää koko alusta. Mennään tonne kumiin. Näin. Sitten tehdään tänne pikkupisteitä. Sitten nähdään sit. Ne tehdään vaan pari. 4 siis. Tai kannattaisiko tuonkin tehdä? Jos ei se anna meidän tehdä. Ja sitten väritetään noin. Nyt jollakin värillä. Katsotaan mitä väriä täällä on. Millä otetaan haaleanpinkki. Katos miten pinkki. Tää on vähän haaleanpinkki. Ja nähdään sitten kun väritän noin. Noin, nää on valmis. Tää on valmis, mutta nyt voidaan mennä tonne. Näin. Ja painetaan vielä toisen kerran. Näin. Tuossa mikkyinen me otetaan. Onhan toi hyvä. Toi mistä mä tykkään ihan eniten. Ja painetaan ihan vaan X. Näin. Ja sitten laitetaan näin. Ja kirjoitetaan vaikka hyvää joulua. Joulua. Hyvää. Hyvää. 2 äätä. Hyvää joulua. Näin se on vähän niin. Ja sitten laitetaan tuonne. Jos te olette tylsää, tekin voitte piirtää tällaisia. Mutta nähdään ensi videolla.